Terve. Mä oon sitä ikäluokkaa, että mä muistan, kun Tampereelta Helsinkiin ajettiin vanhaa kolmostietä ja moottoritietä oli aina vaan pikkupätkiä ja muuten puikkelehdittiin tuolla kaksikaistaisella valtatiellä. Mulla oli tänään vähän lyhyempi päivä Helsingissä ja pääsin ajoissa lähteen, niin mä ajattelin, että mitäs jos mä koittaisin nyt löytää sitä vanhaa tietä vähän. Se on kai numero 130, se vanha kolmostie. Ja katsoa, että olisiko siellä vähän semmoista Route 66-meininkiä, eli sellaista hylättyä huoltoasemaa tai jotain muuta rakennusta. Käydään vähän katsomassa. Ihan ensiksi täytyisi löytää se 130-tien alku ja mä oon tästä Keimolan kohdalla nyt moottoritieltä sivuun ja lähdetään katsoa löytyisikö täältä kylttiä. Itse asiassa on aika jännä seurata näitä teiden numeroita, eipä semmoista yleensä juurikaan tee ja enemmänkin menee ton GPS-voimalla, mutta katsotaas löytyisikö täältä jotain. Mun ymmärtääkseni nyt se vanha kolmostie. Vielä ei tunnu yhtään tutulta, mutta ihan mielenkiintoisen näköistä. Katsotaan nyt, että rupeeko vanhat muistot palautuu. Ensimmäinen tollanen mielenkiintoinen vanha huoltoasema, joka oli hylätty. Siinä oli pari vanhaa autoa pihassa. Valo on nyt vähän liikaa. Täällä on tämmönen kaunis syksyilma. Auton lämpömittari näyttää 20, että vaikka on syyskuun ihan loppupuoli, mutta jos ton Rodinaalilla kehittäisi, niin saiskohan sitä jotain. Aha, ja seuraava on heti tossa. Mennään katsoa, mitä tuolla näkyy. No niin, täällä on joku A-korttipaikkakin, vanha setelikorttipaikka. Tää on Union Tervakoski. Otetaan tässä pari kuvaa, katsotaan tuleeko kukaan ajaan pois. Itse asiassa aika mielenkiintoista. Täällä on nämä vanhat huoltoasemat tosiaan jätetty tänne oman onnensa nojaan. Tosta voisi vielä yhden kuvan ottaa itse asiassa vastavaloon. Käynpä ottamassa yhden kuvan vielä. Eli mä vedän nyt tällä Hasselbladilla. Ja sitten mulla on tää SVC, niin näillä kahdella tässä on nyt tuupattu. Käydään sitä yksi vielä vetämässä. Ihan mielenkiintoisia paikkoja.
täällä ne on tyhjilleen jätetty, nämä huoltoasemat. Otetaan tostakin vielä yksi. Siinä oli mielenkiintoinen hylätty huoltoasema. Valo sais, kuten sanottu, olla vähän parempi. Kuvasin SVC:llä, tällä Hasselbladin laajakulmalla. Ja mulla on Fomapan 200. Mulla on vähän ristiriitaisia tunteita siitä filmistä. Mä tykkään sen jäljestä, mutta mä oon saanut aika monta naarmusta erää sitä, että toivotaan, ettei tässä ole nyt naarmuja. Ja vaikka taas sitten toisaalta, jos tommosia vanhoja hylättyjä huoltoasemia kuvaa, niin ei kai pari naarmua haittaa. En tiedä. Vanhat hylätyt huoltoasemat näyttää kyllä ihan Fomapanilta, eli semmoiselta rakeiselta ja orgaaniselta. Nyt jos mä en vielä kehitä rodinaalilla, niin mulla on mahdollisuus, että mä tämän aurinkoisen sään voita ja mä saan aikaiseksi semmoista jälkeä kuin mitä mulla on mielessä. Jos ei se onnistu, niin täytyy tulla uudestaan tänne joskus, kun sää on parempi ja tulee vaikka räntää. Tämä on taas tyyppiesimerkki sellaisesta valokuvausharrastuksesta, jossa tämä kuvanottoprosessi ja tämä tilanteiden haku ja se valokuvan otto on se hauska tilanne. Mä oon kyllä aika varma, että nämä valokuvat sinällään ei ole mitään mestarituotoksia, eikä tässä nyt yritetä sellaista tehdäkään. Tällainen valokuvaaminen antaa yllättäen ihan uuden perspektiivin. Eipä luulisi, että vanha kolmostie kiinnostaa millään tavoin, mutta kun siihen ottaa tällaisen näkökulman, että käydään vanhan kameran kanssa katsomassa, löytyisikö mitään jännää, niin yllättäen se tuntuu aika hauskalta. Jaahas, taas on jotain. Vedetään kattoen, mitäs tossa olisi. Sitä löytyy vanhan kolmostien varrelta. Tämmönen käsittämätön hylätty nosturialta vai mikähän toi oli. Olipa komea. Jaahas, siinä vois taas olla yksi hienon näköinen, kuulkaa. Täällähän näitä on. Mennään kattoo, vedetään tässä uparit. Tässä ei kyllä varmaan saisi vetää, mutta eiköhän ne kyttää nopeuksia muualla. Sen sijaan, että ne kyyhkyttäis kääntymisiä täällä. Mennään tosta.
tämähän on varsinainen aareaitta. Tollanen vanha Isuzu Belletti, niitä ei enää näe. Ees tossa kunnossa kovin usein. Hieno reitti. Ilman Sääksmäen siltaahan tää kolmostie ei olisi yhtään mikään. Se ymmärtääkseni rakennettiin joskus 60-luvulla ja oli aikanaan aikamoinen insinööritaidon mestarinäyte. Siinähän oli hienoa ravintolaa ja tanssilavaa ja kaikkea muuta. Ja onkin nyt sangen mielenkiintoista nähdä, mitä siitä on jäljellä. Paikkanahan se oli aina tosi upea. Vettä joka puolella. Me ollaan kohta siinä sillalla. Joo, siellä näkyy jotain. Käydään moikkaamassa ja katsomassa, miltä näyttää hyljätyn kolmostien komein nähtävyys. Tällainen roadtrippi tänään. Saa nähdä mitä tarttuu. Kyllä varmaan jotain. Kaksi fomapania. 450 kappale. Rodinaali kehit ei maksa mitään eikä sitä mene tämmöiseen juuri mitään. Alle 10 eurolla roadtrippi kolmostietä Helsingistä Tampereelle. Ei hassumpaa. Näin keski-ikäiseltä mieheltä. Nähdään taas myöhemmin.